Meillä on täällä Nora Helsinki, moikka! Moi. Haluatko kertoa vähän lisää sun työstä? Jänis, joka istuu tässä sienen päällä. Mä oon maalannut näitä jonkun verran. Tää on mulle semmonen jotenkin semmonen rauhoittumisen. Ja niin kuin rauhoittumisen ja tämmösen tässä maailmantilanteessa ja kaikkea, niin se on jotenkin oma hetki. Mä oon antanut tämän teoksen nimeksi Rauhan aika. Ja englanniksi mä nimesin sen The Moment of Solace. Musta tuntuu, että tarvii aikaa silleen vähän itselle ja löytää jotain sellaisia tyyniä kohtia, koska koko ajan tapahtuu niin paljon kaikkea ikävääkin. Niin, tää ehkä vie ajatuksia johonkin semmoiseen kauneeseen ja hiljentymiseen. Miten sä oot päätynyt Mimmit Painttaa mukaan? Mä oon ollut mukana ihan alusta asti 2015, eli nyt kun on tää 10-vuotisjuhla, niin mä oon ollut mukana ihan ensimmäisessä Mimmit Painttaa -tapahtumassa tuolla Vallilassa. Ensikodin muuriin ja seinään maalattiin teos taiteiden yönä. Sitten kaikissa aika lukuisissa tapahtumissa Mimmit Painttaa mukana. Koko 10 vuotta. Koko 10 vuotta. Mahtavaa. Joo. Kiitos paljon. Kiitos.